Seniorikansalaisten osuus Suomen väestöstä on erittäin suuri. Välillä tuntuu siltä, että nämä mummit ja ukit haluttaisiin siivota pois päivittäisestä elämästä, ikään kuin he eivät olisikaan osa suomalaista yhteiskuntaa. Tämä on minusta väärin. Meidän on varmistettava, että jatkossa senioreiden kokemus ja osaaminen saadaan meidän nuorempien sukupolvien käyttöön niin työelämässä kuin perhe-elämässäkin. Oma lukunsa on se eläkkeiden verokohtelu. On varmistettava, että eläkkeitä verotetaan oikeudenmukaisella tavalla samalla tavoin kuin palkkojakin. Ylipäätään meidän on suomalaisessa yhteiskunnassa pidettävä huoli siitä, että jatkossakin eläkeläiset ja seniorit ovat osa suomalaista yhteiskuntaa ja ilman heitä eivät tämän maan pyörät pyörisi.